No niin, tässä on kumppanen Häkkiradio pitkästä aikaa. Sillä aidolla alkuperäisellä kokoonpanolla saatiin Jan Tilles paikan päälle. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitäs miehelle, mitäs kesä kuuluu? No ei mitään, ihan hyvää. Vähän on kerennyt reissaa tässä Jenkeissä ja tietysti Berliinissä katsomassa Tompan matsia ja näin. Ja sieltä, niistä reissuista jää paljon kyllä takataskuun asioita, niin kuin, että miten myös Suomessa voitaisiin ehkä tehdä asioita toisella ja uudella tavalla. Ja toivon mukaan ne kantaa vielä hedelmää tästä eteenpäin. Hei, lähdetään suoraan tästä asiaa. Eli meillä olisi nyt superviikonloppu, eli on Suomessa tapahtumaa, Jenkeissä tapahtumaa. Pureudutaan nyt ensimmäisessä videossa Suomi-tapahtumaan, eli Karkkila Fight Nightista ja Lohja Fight Nightista tuttu Fight Night Finland on järjestämässä nyt oikein tämmöisen superkortin, eli Hampasen kerralla tänne vapaatteluskeneen kärkeä tämmöisellä oikein niin kuin megaluokakortilla, eli he on pistämässä kaikki peliin. Ja nyt sitten Helsinki Fight Night 14.6. tuolla Pasilan urheilutalolla. Melkoinen kortti. Joo, onhan kieltämättä ihan hyvä kattaus saatu sinne. Tietysti Anton Kuivanen ja tietysti semmoinen, mikä tässä viime viikkoina tuli varmaan isona niin kuin pettymyksenä monelle, niin Tipi Hirvikangas loukkasi itsensä ja ei pystynyt ottelemaan, mutta sitten saatiin Mikko Rupposta sinne tilalle ja näin, että kyllähän siellä kovia nimi on ja erittäin kiinnostava kotimainen kohtaaminen, tietysti Pikku Vänttinen ja Juho Valamaa, niin siinä on ehkä semmoinen one burner veikkaan tässä. Ja tietysti Anton Kuivasen niinku haluan takaisin niinku UFC ja sinne, ja erittäin kova vastus Jenkeistä tulee tällä kertaa ja kovat pelit. Kyllä jos lähdetään ihan korttiin purkamaan sieltä alusta lähtien, niin siinä ensimmäisenä kehään on se Timo Suihkonen vastaan Linas Grigualainen. Timo Suihkonen ehkä ei niin tuttu kaveri itse. Mä oon hänet kerran nähnyt livenä, ajattelin, se on Karkkila Fight Nightissa 2013. Silloin hävisi Perttu Paatolalle, että en ihan hirveästi häntä silloin ehtinyt nähdä, mutta kattelin sitten kaveri tuossa Suuton viimeisimmässä illassa otteli Joni Sarkalaa vastaan. Silloin oli huomattavasti kehittynyt sitten jo tästä ja painilla ja hyvällä top-kontrollilla hallitsi matsi voittoa. Ja vastustajasta en sitten taas hirveästi 0-1 rekordilla tulee. Eli... Joo, Suihkosellakin 1-1-1 rekordi, että varmaan kuitenkin tämmönen niinku, molemmat on aika alkuvaiheessa kuitenkin uralla. Mutta varmasti ihan hyvä ottelu, että ei näistä voi koskaan niinku tietää ennakolta, että mikä sitten tulee, mistä ottelusta tulee tosi kova. Niin voihan sanoa, että tämä on semmoinen, niinku, mikä räjättää heti alkuvaipaan. Toivotaan parasta. Juuri näin. Ja niin, toivotaan parasta. Voi olla, että tästä tulee todella hyvä matsi. Ja sitten seuraavaksi onkin toissaan Mikko Rupponen ja Häkkiradion historia ensimmäistä kertaa. Niin se on tässä meidän ennakossa ja minkälaisia fiiliksiä herättää? No siis Mikkohan teki aika vakuuttava paluu SM-kisoissa, siis Vaparin SM-kisoissa. Ja tuli nyt tietysti tähän kortille aika nopealla aikataululla. Ja täytyy kyllä sen verran sanoa, että jos ajatellaan sitten niin kuin vastustaja tulee 2-3-0 rekordilla ja Mikko rekordi on kuitenkin 19-5-2, on silleen, että kyllä siis Mikko osoitti sen, että tavallaan taito ja se kovuus, mikä hänelle ei ole kadonnut mihkään, niin kyllä ehkä vielä niin kuin suhteellisen kevyt on vastus siinä mielessä. Mutta tietysti tilanne hänen Mikolle on mitenkään helppo myöskään. Hän on vähän loukkas tuossa nivustaan ihan vähän aika sitten ja on kuitenkin aina ollut vähän tuommoinen loukkaantumisaltisottelija ja tietysti ei minkäänlaista ringrastia mä en kyllä huomannut siellä Espoossa silloin, kun Mikko paluun teki ja erittäin vakuuttava. Joo, että kyllä niin kuin paperilla tässä ei nyt niin pitäisi mitään ongelmia, että jos Mikko vaan kunnossa on, niin kyllähän tämän matsin pitäisi itselleen viedä. Ja toivotaan todellakin, että Mikko tosi symppis kaveri on, että joo, ja toivotaan, että nähdään jatkos enemmänkin, ja ilmeisesti on jo kiinnitetty tuonne kesän jälkeisen Cagen kortillekin, että se on mahtavaa, että me ollaan saatu Mikko niin takaisin tähän hommaan, ja sitten me tarvitaan kuitenkin sinne sarjoihin vähän niin kuin varten otettavimpia ukkoja tuonne isompiin sarjoihin, että kyllä tämä on niin kuin hieno homma. Kyllä. No seuraavaksi sitten Timo Suhonen vastaan Tšekkone. Tässä onkin mielenkiintoinen matsi. Joo. Raivari on kyllä vakuuttava kaveri ja mitä mä oon Konesta sitten lukenut, niin hänkään ei paljon peruttele tässä varmasti
Joo, tässä lyödään varmaan päätä irti, mä veikkaan. Tai Suhosen ottelutyylihän on aina se, että aina lähdetään lyömään päätä irti. Ja tota, Raivari oli kuitenkin aika pitkää sivussa, että oli paljon loukkaantumisia ja, tai siis tommosia vammoja, jotka sitten niin kuin useaksi vuodeksi pisti äijän sivuun. Mutta ihan hyvän paluun teki kuitenkin sitten Fight Festivalissa tuossa viime syksynä. Hienoa saada Suhonen takas kehiin, että ei meillä tottelijoita kuitenkaan liikaa täällä Suomessa on vielä, mikä niin kuin hänelläkin jo kuitenkin kokemusta alkaa jonkun verran olemaan, niin tota, yli 10 ottelua kuitenkin ja näin, niin kyllä näitä ukkoja tarvitaan koko ajan. Joo, ja ennakkotietojen mukaan Kone olisi sitten taas niin kuin tämmöinen, mikä on kova potkimaan, että tässä on mielenkiintoista sitten, kun taas Raivari enemmän niin tämmöinen lyömiseen erikoistunut kaveri, niin mielenkiintoista nähdä, mitä tässä käy, mutta sen verran uskallan tässä ennakkoidat tuskin mennään tuomareille. Joo, mä veikkaan, että tässä ei mennä täyteen aikaan kanssa. Joo, no seuraavaksi sitten Hämäläinen vastaan Jane Lapidoveri, eli Mika Hämäläinen. Mitä hämäläiset voi sanoa, äijä on tehnyt aika vakuuttavaa jälkeen tähän asti. Ja tota, aika yksinkertainen gameplan, että äijät viedään tonttiin ja joko kurkutetaan tai sitten annetaan vähän jotain kipiää jalkalukkoa siinä. Ja todella nopeasti ja hyvin GB10 ottelija on niputellut näitä vastustajia. Ja mulla on aika isot odotukset kuitenkin Hämäläiseltä, että tota, no, hänellä on kuitenkin niin kuin hyvä painitausta, hän on fyysisesti vahva ja niin kuin osaava kaveri, että tota, mä uskon, että tämä menee aika samoin tota, noin käsikirjoituksella kuin aikaisemmat kiottelut, että tota, no, Hämäläinen takuu varmasti luottaa siihen hyvään mattopeliin, ja miksei luottaisi. Kyllä kaveri on taas vahvuudet sitten siellä pystyssä, mutta ei missään nimessä mikään huono siellä matossakaan, mutta uskoisin, että Hämäläisen tai fyysis on hänelle liikaa. Joo, mä uskon kans, että Hämäläinen on vaan kerta kaikkiaan ihan pirun vaikea vastustaja tuossa sarjassa varmaan kelle vaan, että hänessä fysiikka on jotain ihan toista. No sitten tulisi tää meidän molempien Fight of the Night, eli Juha Valamaa vastaan Juha Vänttinen. Joo, tässä on isot odotukset tälle ottelulle ja tota, no, molemmat ottelijat on nyt, että erityisesti edellisessä Cage-ottelussa Vänttinen kyllä loisti niin kuin erittäin vakuuttava niin kuin tavallaan jotenkin se tekemisen laatu ja se pystyottelu, miten hän uiton niin kuin nuji tavallaan ekas erässä, niin se oli aika vakuuttavaa, katsottavaa. No, Juho tietysti niin kuin kans kova prässää ja aktiivinen koko ajan, tekee, painaa niin kuin päälle kuin yleinen syyttäjä, ettei missään nimessä ole mikään helppo vastus. Ei ole, tuossa on kumpikaan tässä matissa tuskin aika peruttelee, että kyllä niin kuin uskoa, että tullaan näkemään varmaan illan kovin matsi. Kyllä mäkin veikkaan. En uskoa lähteä veikkaan voittajan. En mäkään. No sitten kai Puolakka vastaan Davy Cannon. Puolakka tuossa ehkä hieman ainakin mulle tuli yllätyksiä, että mies haastattelussa kertoi aikaan vammaisesti, että selkävammoista on kärsinyt. Joo. Muistan kyllä itsekin, kun ollaan Katsukaan juteltu taas nyt viimeisen vuosien aikana, niin on aina välillä ollut se selkä niin kuin vähän huonona. Siellä jotain välilevyvammaa tosiaan olikin sitten, tai pian tyrän tynkää, mutta niinhän usein niin kuin kamppallais, varsinkin kisailijoilla painijoilla selkä on kovilla ja se kuuluu lajin luonteeseen. Ja tota, mut kyllä mä veikkaan, että Kaitsulon kanssa se fysiikka on niin kuin omaa luokkansa. Periaatteessa aika kova yllätys on tietysti Glenn Sparvi, joka oli sitten taas erittäin väkevä, että niinku, mun mielestä Glenn ei välttämättä taidollisesti voittanut Kaitsua, vaan Kaitsu niinku kohtasi tavallaan semmoisen vastustajan, mikä hän itsekin on, eli erittäin fyysinen ottelija, mutta sitten Kaitsu jäi vähän fysiikassa ehkä sitten kuitenkin jalkoihin siinä ottelussa, vaikka niinku muuten niinku erityisesti kolmas erä sitten oli, näytti erittäin hyvältä, mutta vähän tuli muista liian myöhään se, mutta sitten vastustajasta tietysti niinku vaikea sanoa, millä hän lähtee niin kuin haastamaan Kaitsua. Varmaan Kaitsu on kuitenkin helppo tota noin, katsoa otteluita videolta ja muuta löytyy paljon, niin tietysti varmaan jonkunlaista gameplania on tehty, mutta että hänen pitää olla niin kuin valmis tosiaan siihen fyysisyyteen, mitä Kaitsu tuo. Että kans kova prässäri. Joo, no tossa Davis Severa on ranskalainen kaveri. Tulee ottelun 6 ottelun voittoputkessa. Hänen vahvuudet on ehdottomasti siellä mattopelissä, että hän on näin ottelut ratkaisu sitten omilla vahvuudeltaan eli luovutuksilla, mutta niin, mitä Kaitsulle sanotaan tarkkana siellä matossa ja toissaan, ettei sitten hakeudu mihinkään luovutuksiin. Niin, kyllä. Eiköhän hän ole näissä koutunut aika hyvin. Mä veikkaan kanssa, joo. Siitä päästäänkö sitten illan pääottelu, eli Anto Kuivonen vastaan Dakota Cochrane.
mä kanssa uskon, että tästä tulee näkemään ilotulituksia. Joo, mä veikkaan, mutta ei ole mikään helppo vastus no Antonille tämä. Äijä on tehnyt aika jäätävää jälkeä tuossa viime aikoina, muun muassa tota noin, siellä on useita UFC-ottelee Big Daddy Stevensonin voittanut ja Linekeri, ketäs kaikkea siellä oli. Escudero, joo, joka teki sitten taas niin kuin Painikaisesta aika selvää Ruotsissa, niin todella kova. Ja, mutta tavallaan, että jos Kuivanen mielii takas UFC:hen, niin nämä on niitä ukkoja, mitkä pitää voittaa, ja nämä on just niitä otteluita, minkä kautta sinne mennään. Niin, kyllä juurikin näin. Ja mitä Kuivasta nyt on jutellut ja kuunnellut miehen puheita, niin kyllähän niin kuin ainakin omien sanansa mukaan on erittäin valmis tämä matsi ja niin kuin todella nälkäinen hakemaan sen voittaa. Mä uskon kans. Kyllä Anton hoitaa tämän homman. Mulla on varma, mutta helpolla se ei välttämättä tule. Ei tule varmasti. Ja yksi mikä tässä saattaa olla ehkä semmoinen pieni, mikä Antoni saattaa auttaa, on se, että tämä kaverihan tuli aika lyhyellä niin kuin loppuksi tänne Suomeen tosi niin kuin loppuvaiheessa. Tähän tuli ihan muutama päivä. Joo. Oliko niin, että tuli eilen vissiin vasta Suomeen, että ei ihan hirveän kauan ehtinyt tottua tänne. Että aikaerot ja muut vaikuttaa varmasti. Kyllä, mutta tosissaan 14.6. Pasilan urheilutalolla. Sinne kaikki. Eli ensi lauantaina.